Ja ruotsilaista Saksky Tulsson from Sweden. Ulos, out, layout, pelaajana number 11, 11, Alexander Isak. Ja sisään, in, player number 16, Teddy Bergqvist. Thank you.
Suomi vaihtaa 21 Finland, ulos out, pelaaja player number 11 Timo Stavitski, sisään in player number 18 Abubakar Mohamed. Yeah.
Vaihtaa substitution for Sweden. Ulos out pelaaja player for team 14 Henrik Bellman ja sisään in player number 17 Adrian Ehtist. Suomi vaihtaa substitution for Finland. Ulos out pelaaja player number 9, Niklas Matelainen. Ja sisään team player pelaaja numero number 17, Tuukka Kurki. Ottelun yleisömäärä tänään 1035. Number of spectators on 1035.
ja Ruotsi vaihtaa substitution for Sweden sisään on player number 3 Philip Öndum ja ulos out 5 Johan Stenmark. Thank you.
ja ottelun lisäaika on 3 minuuttia, additional time 3 minutes. Ja maali Ruotsille, goal for Sweden, pelaaja numero 9, Fernando Main, Joel Azor. Ja näin ottelu päättyy tasatilanteeseen 1-1.